Tervetuloa Uno Eliaksen Talk Shown pariin jälleen kerran. Nyt mun täytyy pienellä haikeudella sanoa heti alkuun, että nyt on vuorossa Talk Shown viimeinen jakso. Tämä on 17 jakso ja edellisestä jaksosta on nyt kulunut noin vuoden verran. Ja nyt on aika päättää. Mutta koska tämä on viimeinen jakso, niin mä haluan sanoa ihan pari sanaa tähän alkuun. Ja ensimmäiseksi mä haluaisin sanoa, että kiitos kaikille vieraille, että te olette tullut piinapenkkiin jakamaan näkökulmia elämästänne. Ja mä en tiedä, jaksois mä oikeastaan sanoa mitään muuta. Siis mun piti käydä suihkussa ennen tätä Speakin nauhoitusta. Mun piti vähän valmistella tätä Speakia ja kertoa kaikkea olennaista, mitä mä luulin, että vois sanoa. Mutta nyt musta tuntuu, että mä en jaksa enää. Eli nyt vieraana on Mikko Heino. Mikko Heino on pitkän linjan muusikko Kouvolan Myllykoskelta. Ei vitsi, mä oikeasti keksin enää mitään spiikattaa, jos mulla ajatus pätkii niin pahasti. Tässä on tämänkertainen ja historian viimeinen Uno Eliaksen Talk Show. Hyvää kesää kaikille ja kiitos, että olette ollut mukana kuuntelemassa tätä hommaa. Ja mietin sitäkin, että miksi on, että kyllä maailmassa olisi on sitä rahaa, että kaikille jaettaisiin ruokaa ja miksi on nälänhätää. Miksi sitä on? Koska jos me vaan jaettaisiin oikein asioita, niin kaikille olisi ainakin se perushomma kunnossa. Tai näin me uskon. Ja jos yhteiskunnat panostaisi siihen. I believe if all the people took care of each other, the world would be a better place to stay. Vieraani on hyväntahtoinen mies Kouvolasta alun perin, joka elää musiikista joka solullaan. Hän on tuttu muun muassa Minutian, Rylos ja Riverland-yhtyeistä sekä sooloprojekteistaan. Studioon on saapunut laulaja, muusikko Mikko Heino. Tervetuloa Talk Shown tähtivieraaksi. Kiitos paljon. Mä sanoin tuossa, että sä oot hyvän tahtoinen mies Kouvolasta. Ja se johtuu siitä, että sä vaikutat tämmöiseltä hyvin hyvän tahtoiselta ihmiseltä, mitä ollaan tutustuttu. Ja sit sä myös kerroit tuossa, että sä haluat musiikissa tehdä pääasiassa sellaista, missä on hyvä fiba. Ja toivo ja usko ja rakkaus ja kaikkea tämmöisiä. Niin sitten tulee vähän semmoinen jopa niin kuin hengellinen vivahde. Niin minkälainen vakaumus sieltä taustalta pilkistää? No kyllä se on totta, että jos mä ajattelen kouluaikaa, vaikka ekasta luokasta 6. luokkaa, niin mulla oli opettajana sama opettaja sen 6 vuotta. Ja sillä oli hyvin hengellinen se opetustyyli ja se oli uskovainen ja on se jättänyt totta kai sellaisen hyvän jäljen tavallaan siihen. Ja nyt tänä päivänä mä mietin sitä, että sillä on ollut itse asiassa aika suuri merkitys just sillä, että se on ollut ekasta luokasta 6. luokkaa. Ja se on ollut kaikki ne vuodet siinä mun kanssa tai meidän luokan kanssa. Ja sit ajattelen, että itsekin oli vähän sellainen, että mä olin joka tukiopetuksessa ja se oli aina että muut tuli 10, niin meitä oli aina 3 tyyppiä, ketkä tuli 8 tunniksi sinne tukiopetukseen ja sitä kautta, mutta ehdottomasti uskon ja olen hengellinen tyyppi. Ja näin joulun korville se korostuu tavallaan se, että silloin dikkaa kuunnella gospelia ja kaikkea hengellistä musaa enemmän. Että vaikka on tällainen, että rockmusiikki on se juttu, mutta sitä kautta sitten myös pohdin elämää. Niin. No missä vaiheessa sitten sulle toi musiikki tuli mukaan? Se oli sanotaan ne 14-vuotiaan, siis tuli se aikaisemminkin, mutta 14-vuotiaan ensimmäiseen bändiin tuli liityttyä ja se oli vielä, mä muistan yli kaiken sen, kun se bändi treenasi. Mä asuin Myllykoskella. Niin.
vielä. Lukiossa, Myllykosken lukiossa oli kellari ja siellä oli se bändi soitti ja me kävin niinku siellä salaa kuuntelemaan, että hitto, että kun pääsis tohon laulaa tai sitä, että niinku bändiin mukaan ja ne oli kavereit mulle ne bändin jätkät ja oli joku just illan istujan tai tällainen, että istuttiin kavereitten kanssa jossain ja sitten me niinku sille kitaristille, että se on muuten laulaa tuon Iron Maiden yhden biisin aika hyvin, että haluatko kuulla. Niin. Ja tyyli tällä se oli. Se, Mitä haluatko kuulla? ja sitten minä lauloin siitä niin sitten se heti niinku siihen, että haluatko tulla laulaa seuraaviin bänditreeneihin. Niin. Ja siitä se lähti. Niin se fiilis oli aivan käsittämätön. Sellainen niinku, että jumat suikkeli, että tämä antaa niin paljon. Ja tämä oli niinku jotain ihan superhyvää. Ja se intohimo, mikä nuoreen oli niinku siihen, ja se kaveruus ja kaikki, niin se oli jotain ihan käsittämätöntä, että me ollaan kavereita, sit meillä on sama intohimo. How can I change the way I am? Resist the pain I'm falling to. Why slip the reason through my fingers? Et mulla on se pysynyt se intohimo, että mulla ei ole missään vaiheessa kadonnut se. Ja se on se niinku, mitä kaipaa tavallaan muissa, koska minä on löytänyt sellaisia bändikavereita, kellä olisi saman oloinen se, mikä oli silloin. Koska mä oon muuttunut ja sen takia ehkä tuon Ryloksen silloin perusti, että paluu vähän Kouvolaan, että etsii Kouvolasta muusikoita siihen. Nuoria muusikoita, kellä on se intohimo tehdä juttua. Ja nyt on löytänyt, että ne oli ne speksit. Energistä menoa, lyhyitä biisejä, ei sooloja. Sellainen niinku sylkäsy vaan ja sitten se onkin ohi. Joo. Niin teillähän on siellä muun muassa lavalla semmoinen vihannes vieraille. Joo. Mistä se on tullut? Siinä on just tällainen ihan perinteinen tarina, että on porkkana, mikä asuu Railosplaneetalla ja sitten maapallolla roskikset räjähtää ja maapallo on täynnä roskaa ja sitten Nid lähtee pelastamaan maailmaa. Ja niin, ja tässäkin on tämmöinen niin hyvä teema. Joo, se on just sitä ja se on pelkkää hyvää, siis just nimenomaan tämä porkkana teema. Ja on se herättänyt hilpeyttä aika paljon yleisössä sitten, ketkä on ollut katsomassa. Kyllä se sopii hyvin siihen. Joo. Syöt sä itse vihanneksia paljon? No kyllä, porkkanot syön paljon. Höyrytät sä vai syöt sä ihan tosta vaan? Ihan tosta vaan ja keittojen mukana sun muissa. Maailmassa on niin paljon bändejä ja taidetta, mitkä niinku käsittelee aika surullisia asioita, tuskaa, ahdistusta, mikä ihmisiä hirveästi kiinnostaa. Ja sitten sellainen niinku myönteisille jutuille vähän nauretaan, että mitäs tämä nyt on tällainen niinku
hihulimeininki. Niin. Mut minä on niinku enemmän kääntänyt, mun se kelkka kääntyi ihan yhtäkkiä, että minä niinku arvostan tosi paljon just sitä hyvää. Ja jos musiikissa on hyvää ja just sitä rakkautta ja uskoa ja toivoa, niin sehän on niinku kaiken ajan on, että mitä pahaa siinä on. Niin, kyllä. Et miksi se nauretaan, kun jos ihminen niinku vaikka laulaa, että me ollaan kaikki yhdenvertaisia ja me ollaan kaikki niinku yhtä suurta perhettä tai tällaisia tekstejä, Niin. mitkä sit niille niinku vähän, että mitäs tää nyt on. Totta kai niitä sellaisia myös asioita, mitkä rassaa ja tällaisia pitää tuoda esille. Mutta sellainen niinku jatkuva synkkyydestä ihanointi tai niin se ei vie ihmistäkään eteenpäin, että pitää löytää sit myönteistä juttua ja positiivista. Aina löytyy hyvää, jos vaan sitä osaa etsiä ja sitä saa sitä ympäristöltä ihmisiltä niinku sitä viestiä, että taas meni hyvin tää ja tälleen sitä kautta sitä. Ja kyllä minä uskon just tuohon, niinku, että kun ihmiset halailee tai niinku osoittaa sitä toiselle ihmiselle joten kättelemällä tai taputtaa selkään, niin kyllä se niinku jeesaa kans ihmistä. Että eikö siitä ole ihan tutkimuksia tehty, että halaus on terveellisempää kuin joku? Onhan siitä. Että pitäisi vaan saada niinku ihmisille vaan niinku halailua reseptillä. Niin. Joo, just näin, että tulisikin sellainen niin kuin lääkäripalvelu, kuka tarjoaisi erilaista reseptiä, että otat siinä sulle 3 halausta per päivä ja 2 lasia appelsiinimehua ja sitten 1 lenkki. Sillä katsotaan, että miten se lähtisi. Mutta eikö appelsiinimehu ole hampaille vähän huono? No osin voi olla tietysti tällaisia, että sitten pitää miettiä sitä. Niin, pitää pestä hampaille. Nimenomaan. Follow your heart and fight for your right. Believe in your dreams, cherish your life. New ways of thinking, new ways of life. We can cherish the world, let's do it right. Tämä on nyt toinen sessio, eli me ollaan tehty, tämä on nyt toinen päivä. Toinen päivä puolen vuoden sisällä. Niin. Tästähän pääsee hyvin aasisilla siihen Mammoth-biisiin montaken, missä me olin sitten mukana niiden debyyttialbumin niinku ennen ja sitten jälkeen. Et me tein sitten sen levyn, kun se levy ilmestyi, niin tein ne keikat sitten vielä sen levyn tiimoilta. Niin tää Mammothhan on just, tää on vähän niinku kansalainen rauha- ja rakkausbiisi, että sen takia mä valitsin sen tähän sessioon, koska itse on tehnyt tähän lyriikkaa ja sitten se on vaan sitä rauha- ja rakkausteemaa, mikä sopii tähän meidän keskusteluhommaan nyt tosi hyvin. Että Kuitenkin aika rankka biisi siis niin kuin. On joo.
tossa, se on tässä tämänhetkinen tai yksi näistä pääprojekteista, oman tyyppisestä tämmöinen niin vakava bändi. Joo, kyllä se. Ja me soitettiin tuossa Undone. Sanotaan näin, että se on mun lempibiisi ehkä siitä levyltä. Ja ekan levyn aikoina, kun me julkaistiin levy, sitten tehtiin keikkoja. Mutta sitten tapahtui 2012 vuoden alussa, että kitaristi menehtyi. Ja siitä on nyt, tulee 5 vuotta, niin mä halusin ehdottomasti tämän biisin, kun me puhuttiin Jaakon kanssa silloin, muistaakseni tuossa, kun mentiin nosturiin, niin näistä biiseistä, ja kummallakin nousi niinku tää sellaiseksi niinku suosikkibiisiksi, niin sen takia niinku sit. Joo. Mut siinä on niinku sellainen, että kun tulee tollainen menetys, niin se niinku on koko ajan läsnä siinä bändissä. Ja siinä tulee myös sellainen velvollisuus tavallaan olla siinä bändissä. Et ei bändistä voi lähteä pois, kun on kokenut tollasen. Et haluaa vaan jatkaa sitä, niinku, että tää menee eteenpäin ja tää bändi ja tehdään uutta matskua ja vaalitaan sitä muistoa. Ja minkälaisia juttuja te kävitte sitten läpi silloin, kun surulliset uutiset tuli, että miten se bändi niinku... Kyllä meillä oli heti sinä päivänä palaveri. Tai niinku heti kokoonnuttiin niinku reenikämpälle ja lähinnä se oli vaan sitten itkemistä ja niinku ihmettelemistä, että miten näin voi käydä ja sitä, että kaikki oli vähän sekaisin ja pitkää tavallaan. Invars-levyn jälkeen me tehtiin ehkä 5-6 keikkaa. Me ei jaksettu. Et meillä oli sellainen niinku, se tuli hirveä sellainen niinku krapula siitä levystä. Sellainen niinku, että me paiskittiin sen tragedian jälkeen aimoannos keikkoisen ekan levyn tiimaan. Sitten me lähdettiin tekemään heti sitä toista levyä Jaakon muistolle. Ja sitten kun se levy saatiin valmiiksi, me oltiin kaikki ihan puhki. Jotenkin siitä niinku kaikesta. Että se on niin pitkä juttu. Pitkä juttu, että nyt vasta niinku sit voisi ajatella, että tuon tulevan kolmannen levyn myötä niinku ollaan ehkä vapautuneempia sitten. Mutta tää on niinku mun ajatusta silleen, että kyllä miestä kävin itse paljon läpi sitä koko asiaa. Että. Joo. Eli se menee nauhalle. Nauhalle menee. Alright, Undone. Tää on omistettu ehdottomasti 5 vuotta tulee nyt Jaakon kuolemasta, niin ehdottomasti hänelle. Joo. Using the waves to remove all doubt.
does now seem the mind of man, his awesome display of power, cessation of time, end of narration. The film catches fire, incineration. The feature is over, and hero leaves the frame. How forgotten tale without a name. No disturb that the impending and will leave us alone. One world comes undone, the time to concede has come to us. Still life carries on, with saying it done, now that we are gone. I believe if we shared love and hugs and kisses, the world would be a better place to stay. Se on enemmän tätä just tällaista, I believe if we missä toteuttaa vaan sitä sellaista myönteistä haavetta, että maailma olisi niinku sellainen paikka, että täällä ei olisi mitään pahaa, vaan kaikki ihmiset niinku rakastaisi toisiaan. Ja silleen hyvin sellainen niinku musta tää siis sinisilmäinen ajatus niinku siihen tekstiin, että kaikki vaan ollaan ystäviä ja Niin. näin päin pois. Niin kuin tää kappale, tää Haks, mikä meni Joo. tässä, niin sehän on tämmönen niinku No se on. hyvyyden rumillistuma Joo. musiikin muodossa. Kyllähän monet niinku nauroivat tälle biisille siinä mielessä, että onpas niinku kliseinen biisi tai jotain. Et sehän herätti kyllä sit kaveripiirissä ja kanssa muusikoissa vasta. Miksi halaaminen sitten, miksi sitä koetaan, että jos joku tekee jotain tällaista hyvää, niin sitten se on heti jotenkin vähän sellaista Niin. nössöä. Nimenomaan. Että tässä Eihän se mitään niin sinisilmästä taas se, että jos vaan halaus on sitä, mitä se on. niin. Ehkä se, että oltaisiin vaan niinku ystävällisiä ystäviä toisille ihmisille. Että sen halauksenkin kautta, että niinku vois osoittaa sitä, että me ihmiset ollaan täällä ihmisiä varten. Ja oli sitten tilanne mikä tahansa ihmisen elämään, niin aina kuitenkin on se toinen ihminen tukemassa siinä toista ihmistä. Että Niin. jotenkin sitä kautta kanssa miettii. Se on kyllä kaunis. Kaunis toteamus. Niin. Vaikka sekin on niin kliseinen sanonta se, että hyvä voittaa, niin kyllä se näin on vaan. Että se tulee sieltä jossain vaiheessa hyvä ja se voittaa, että näin se on. I believe if we shared love and hugs and kisses, the world would be a better place to stay. I believe if we shared our
stay with you. I wanna live this life in this world we live in. I believe if we share love and hugs and kisses, the world would be a better place to stay. I believe if we shared our experiences, the world would be a better place to stay. I believe if all the people took care of each others, the world would be a better place to stay. If we learn to live like sisters and brothers, the world would be a better place to stay. Tää jotenkin lähti tää homma nyt sillä hyvällä tavalla vähän niin kuin lapasesta. Mä kutsuin sut siellä just se Vernissan Raivoksen keikalla sanoi, että haluatko tulla vähän kertoa muutama ajatuksen. Nyt tästä tulikin tämmönen oikein niin kuin musiikki-ilta. Joo. Monen kuukauden projekti, mikä nyt saatiin päätökseen. Ja nyt odotellaan vaan, että säkin liity sitten Facebookiin. Niin noin kuin virallisesti. Niin, nyt ei... Se on vielä sellainen aihe, mihin en ole vielä ole kypsy. Niin. Ehkä siinä on just se, mistä puhuttiin tuossa aikaisemmin niin kuin haksiin liittyvien ja tähän pahan ihannoimiseen, että jotenkin pelkää, että sieltä sit tulisi niinku liikaa sitä negatiivista infoa. Et joku tällainen siinä varmaan mun kohdalla on. Niin. No mä kunnioitan sun päätöstä ja mä kiitän siitä, että tästä tulit tänne. No mä haluan kiittää sinua. Ei mitään. Kiitokset lentää puolia toiseen. Joo. Seuraava biisin aihe. Mut siinä on tehnyt kiitosperformance. Mä oon tehnyt. Siitäkin tulee elokuva. Onko? Todennäköisesti tänä vuonna. Ainakin mä aloitin sen projektin. Mut siitä sitten ehkä lisää sitten myöhemmin. Joo. Nyt keskitytään Mikkoon ja Mikon musiikkiin ja kiitoksien antamiseen. Kiitos kaikille. Kiitos kaikille. Okei. Eikä se ole siinä. Joo, kyllä. Ei, kyllä tosta siellä saat leikattua sen tarvittavan. Mä oon saksien mestari. I don't wanna be for fun. Nothing to see, bona fide. All about to see it behind the scenes melancholy. If only smile you can some acceptance, the mind and genius is you keep it on the stage. You don't wanna hear my woe. I'm not gonna wear this suit anymore. What about the street? Behind the scenes melancholy. It's only smile you get some acceptance. The money to be sincere. You keep it on the stage.
Näetkö sanoja? Se on hyvä. Joo. Sillä mennään. Sillä mennään. Että... Kyllä mennään. Näin se vaan menee, kuulkaa. Se vaan niinku osaavat. Joo.